kaatunainen. Ympärillä on kestävä hiljaisuus. Maailmalle katosi myrsky tulykseen. Tulisi altareilla ajatuksilla tila, unelmilla avaruus. Paljastu teteen vanhan naisen, joka opetti viritämaisen. Näit sisälläsi ikuisen valon. Oi, myrsky tuli, Jane, sä veit mun sydämeen. Ei sulle riitä rakkaus, katalosi on kolema tai vapaus. Tuntuni näin hahmosi kauni, syttyvän tanssin liekeissä nuotioilla. Susta tuli vaeltaja, myrsky tuli, Jane. Olet kauneita, puhtaita, mikä mun sielua koskettanut on. Tänä yönä vaellaan vuoristossa, tumantti huipun partiossa. Hiljaisuudessa tähdet liukuja kohtaloon. Olet rauhattoon. Myöskin tuli, Jane. Sä teet mun sydämeen. Ei sulle riitä rakkaus. Kohtaloksi on kolema tai vapaus. Myöskin tuli, Jane. Sä teet mun sydämeen. Kiitoksia. Pelle, pääsitkö tulee sieltä rappusia alas? Meidän juttutuokio on tässä. Kiipi sieltä kannujen takaa. Tuu se tänne. Hyvä. Pelle, minä rohkenen, että semmonen punk-bändi määrätin laittaa ne tohon rappukäytävään soittamaan. Se sopii siihen varsin mainiosti. Tää on muuten varmasti maailman eniten maailmaa kiertävä bändi myöskin rockers. Nimittäin Pelle oli juuri San Franciscossa ja Los Angelesissa. Tumppi kävi Meksikossa ja Tatu on käynyt siis jopa Kajaanissa saakka. Okei. Okay. No kävi Tallinnassakin kuulemma. Kävi se Tallinnassakin keikalla. Mut joo. No sä olit Pelle Amerikassa tällä kertaa. Niin. Viime talvina sä olit Intian puolella. No minä olin 2 kuukautta. Minä puhun vähän huono suomen nyt kuin Amerikassa. No ei mitäs jenkkireissulle kuulu? Ei mitään, mä menin sinne väsää uutta kirjaa ja pitelin sadetta. Sato helvetisti Friskossa. Mm. El Niño is time man. El Niño is time man. Joo. Sitten mä menin Lossi. Se oli mun frendei Repa ja Rane. Bunkasin Repan kämpillä Hollywoodissa. Kirjoitin suurta amerikkalaista romaania. Minkälainen tulee olemaan Pelle Miljoona amerikkalainen romaani? Viimeksi oli Bonneville ja se tapahtui jossain ihan muualla päin maailmaa. Niin. Minkälainen amerikkalainen romaani? En mä tiedä, se nyt jää vähän vaiheessa. Pitää jättää muhimaa, kun me käydään tässä möykkäämään kundin kanssa. Niin, sitten kun nämä keikat loppuu joskus, niin sit mä hyppään toiseen sorviin. Just. No, kevät tuli ja se tarkoittaa sitä, että Pelleltä tulee aina uusi levy. Kolmen tuulen pesä on nyt ihan tuore levy. Tässä on aika paljon niitä, sanotaanko Bonnevillen aikaisia itämaisia viittauksia vielä. Tämä on viime syksynä tehty tämä levy, mutta onko sulla edelleen itämaiset fiilikset? Täällä viitataan aika paljon itämaisiin mystikkoihin. No, no cry. No, skeke, no cry. siis sillä lailla siinä on niinku vähän tollaista, että kysellään vähän, että mitä me ihmiset ollaan.